Mutta mä oon sitä mieltä, että meissä on paljon muutakin kuin vaan muistot siitä menneestä. Musta tuntuu, että sun kannattaisi tavata yksi tyyppi. Kahden viikon koomasta heräsin, niin en tuntenut vanhempiani. Ei ollut niin kuin mitään tietoa mistään. Että kyllä siinä meni kaikki, koko lapsuus kertarysäyksellä. Eli sun koko elämä 15 vuotta ennen sitä ikään kuin pyyhkästiin pois. Joo. En mä oikeastaan tunne häntä. Totta kai mä valokuvista näen, että hei, että on päässyt ripiltä mutta mä en tiedä millä fiiliksellä mä oon mitäkin tehnyt tai ei se niin kuin se ei ole helppoa, mutta en mä siihen voi jäädä makaamaan. En osannut puhua, en osannut kirjoittaa. Sitten ruvettiin niinku rakentamaan nuorta jätkää pala palalta uudestaan tähän yhteiskuntaan ja maailmaan. En koe, että mä pystyisin elämään, jos mä olisin katkera. Mä jollain tavalla elän tässä hetkessä ja tietoisena siitä, että olisi voinut käydä paljon pahemminkin. En mä oikein osaisi olla varmaan onnellisempi, koska poika kasvaa ja hän on iloinen ja onnellinen ja mikä sen tärkeämpää. Mä oon kääntänyt sen niin päin, että se on hyvä asia, ettei mun tarvi jäädä märehtimään menneitä. Kun hän on onnellinen ja iloinen, niin kaikki on hyvin.